kesän vahvimman tuntunen tonni vitosen kisa. Ei ole enää pitkän aikaa se MM-kisa ikkunan auki, että kauan niitä pisteitä saa kerätä. Mediassakin ne kyselee vähän ton tonni vitosen Suomen-ennätyksen perään. No mä sinne sanoinkin silleen, että ollaan saavuttu Joensuuhun ja tässä nyt on lähdössä käyntiin tämmönen pieni viikon mittainen kotimaan kiertue, että tästä Joensuusta matka jatkuu suoraan Ouluun. Et on tässä justiinsa matkalla sitten tänne Joensuun GP-kisojen tämmöiseen mediatilaisuuteen. Ja huomenna on 1500 metriä ja Oulussa sitten 800 metriä. Tervetuloa vlogiin! Pakko kyllä sanoa, että mua kyllä jännittää tää kisa aika paljon. Eilenkin ja sitten tän kisapäivän aikana on jotenkin ollut vähän semmonen pikkusen niin kuin jännittynyt fiilis silleen niin kuin koko ajan. Ja et vähän niin kuin koko ajan ajatukset on vähän niin kuin siinä kisassa. Ehkä se tulee siitä, kun tää kisa on nimenomaan rakennettu niin hyväksi mahdollisuudeksi sen tuloksen tekemiseen, että tulee tavallaan se, että tässä nyt pitäisi tulla sitten sitä tonni vitosen ennätystä sitten, jos jossain, että tässä kohti pitäisi sitten onnistua, niin se varmasti osaltaan tuo sitä jännitystä tähän näin sitten. Ja mediassakin ne kyselee vähän ton tonni vitosen Suomen-ennätyksen perään sitten. No mä sinne sanoinkin silleen, että potentiaali siihen on niinku olemassa, mutta se vaatii kyllä niinku aika optimaalisen juoksun kyllä ja optimaalisen onnistumisen siihen. Harvemmin se hyvä aika tulee silloin, jos lähtee juoksemaan vaan hyvää aikaa, vaan se hyvä aika tulee niinku sen hyvän kisan lopputuloksena tavallaan se, että kun on se hyvä kisa, niin mä koitan saada sen mun kaiken fokusin vaan siihen, että miten mä pystyisin niin kuin sijoittumaan mahdollisimman korkealle tuossa kisassa, että lähdetään niin kuin taistelemaan korkeista sijoista tuossa kovassa porukassa sitten, että mä uskon, että sillä se kyllä parhaiten se aika sitten tulee mihin tulee. Tää vlogin tekeminen on mulle kyllä jonkinlaista terapiaa, koska niin kuin sanoin, niin tässä on pitkin päivää ollut vähän semmonen jännittynyt fiilis tässä omassa olemisessa ja nyt oikeastaan kun tässä kameralla niin kuin vähän avasi näitä omia fiiliksiä ja lähtökohtia tuohon kisaan, niin nyt tuntuu silleen vähän niin kuin semmoiselta levollisemmalta oloa, että vähän jotenkin varmempi fiilis lähtee tähän kisaan, että se on ehkä tämmönen vinkki nyt sitten, jos on tosiaan kovasti meinaa jännittää joku kisa, niin ei siis se vinkki, että pitäisi nyt siitä jotenkin jotain vlogia alkaa tekemään, vaan se, että ihan vaan niinku juttelee jollekin tyypille siitä silleen, että nyt sua jännittää ja vähän niinku purkaa sitä, että miksi sua jännittää ja mitä ne on ne asiat sitten, mitä niinku haluaa lähteä tekemään sinne kisassa, että siitä tulee onnistunut kisa. Nyt pääsitte vlogiin. Keikkabussin matka jatkui sitten Ouluun ja bändin jäsenetkin vähän lisääntyi, että Camilla tuli meidän kyllä tänne Ouluun. On kyllä mukavat maisemat käydä lenkillä ja teki kyllä muutenkin lenkki hyvää tähän näin, kun tulee
matkustus kuitenkin toi 4-5 tuntia autolla, niin sitten siihen päälle kevyt tommonen verryttely, niin rupeaa taas jalat elpymään. Se olisi nyt sitten 3 vlogia putkeen silleen, että vlogissa tulee juostua uusi ennätys, että ihan hyvässä putkessa ollaan. Ja Joensuun juoksu nyt tosiaan eihän mikään suuri ennätysparannus ollut, että 1500 se on semmoinen hyvinkin täpärä ennätysparannus. Mä silti pidän sitä kyllä kovana juoksuna silleen, että koska nuo olosuhteet oli silleen aika haastavat ja silti pystyi juoksemaan ennätyksen. Että tosiaan mikä meidän teki niistä olosuhteista haastavat oli se, että oli kyllä kovaa vastatuuli siinä aina kun tultiin etusuoralle, että pikajuoksut juostiin siinä takasuoralla ja niillä mitattiin jotain 4 metrin myötätuulta sitten. Että toi kisa lähti liikkeelle silleen, että ensimmäinen kierros juostiin kyllä kovaa, että me valmentaja huusi meille ensimmäisen 200 metriä. Mä kuulin sieltä 27 ja se oli kuulemma ollut vielä 270. Kyllä mä tunsin, että vauhtia on ja sitten vaan tiesin sen, että nyt toivotaan se, että tätä kestäisi tätä alkuvauhtia. Kun yleensä on silleen, että jos sen ensimmäisen kierroksen vetää liian kovaa, niin sitten se syö sen loppukirin kyllä aika pahasti pois. Ehkä sä voisin sanoa, että mun onneksi se vauhti niin kuin aika selvästi rauhoittui siitä sit niillä välikierroksilla, koska sitten tuntui, että mulla niin kuin viimeiselle kierrokselle kuitenkin löytyi semmoinen hyvä vahvuus ja löytyi se loppukiri sille vikallekin rundille, vaikka ensimmäinen kierros tosiaan oltiin menty kovaa. Et kiinnostavaa olisi kyllä ollut tietää, että kuinka paljon kovempaa me oltaisiin pystytty juoksemaan, jos olisi ollut ihan tyyni keli, mutta se nyt on ihan vaan tommoista jossittelua vaan, mutta kyllähän sitä aina tulee mieleen, kun selkeästi on niin kuin olosuhteissa vähän parannettavaa. Mutta kisa oli muuten kyllä hyvä ja tää nyt oli taas hyvä askel eteenpäin taas sitten, kun tuntuu, että homma on kyllä tässä tonnivitosen kohdalla oikein hyvin raiteillaan. Hotellihuone piti luovuttaa 12 ja tuossa toi kisa on 6:30, niin pystyttiin menemään tähän kentällä olevaan tuohon palloilusaliin sitten hengailemaan. Ja yleensä tässäkin se kisapäivä sitten kuluu, vaikka toki nyt olisi ollut kivempi olla hotellihuoneessa, mutta ihan ok on toi aika kulunut sitten tuolla palloilusalissa makoillessa kanssa myös. Asetelmat tuohon juoksuun nyt on silleen, että mä oon siinä niin kuin ennakkoon kyllä kisan vahvin ja meillä on jänis 400 metriä asti, niin mä oon kyllä nyt täysin varautunut siihen, että mä otan siitä sen jäniksen selän ja sitten pistää työrukkaset käteen sitten siihen toiselle kierrokselle, että koitan vetää niin kuin omalla vedolla sitten sen toisen kierroksen siihen päälle sitten mahdollisimman kovaa. Tää kisa sitten on myös semmosena tietynlaisena checkpointtina vähän tälle kaudelle, kun tässä ollaan nyt mietitty silleen, että miten tässä niin kuin noita tulevia kisoja silleen kannattaa lähteä suunnittelemaan. Mutta puhutaan siitä sitten vasta kisan jälkeen, että itselläkin on tässä kohti keskittyminen vaan siinä, että saisi tänään juostua mahdollisimman hyvän kisan. Se olisi taas sitten aika vlogin viralliselle kisaraportille. Vlogin virallinen kisaraportti. Kiiro oli ensimmäistä kertaa nyt 800 metrin jäniksen ja voi kyllä sanoa, että veti kyllä erittäin hyvin. 5.2 oli tilattu ensimmäisessä kierroksessa ja 5.1.8 pysähtyi jäniksellä kello, että se oli niinku justiinsa mitä tilattiin. Että itellä ehkä se fiilis oli, vaikka se nyt on ihan napakkaa vauhtia kyllä, mutta ei kuitenkaan nyt mitään ylikovaa vauhtia, niin ehkä se Joensuusta pikkusen siellä
alla silleen paino, että ei niinku tuntunut itellä ihan niinku freesiltä se meno, että mä jätin siihen enikseen silleen pari metriä väliä, että oisin toivonut, että ois tosta niinku sanotaan puoli sekkaa kovempi loppuaika tullut, niin sitten oisin oikein tyytyväinen. Et nyt varsinkin se viimeinen 50 metriä alkoi vähän hyytymään itsellä se meno siinä, ettei ihan niinku loppuun asti tullut vahvasti toi juoksu, mutta siis tosiaan ihan semmonen kelpo veto tosta tuli. Mulle tossa New Balance lähetti mulle postissa vähän silleen yllätyksenä tämmösen uuden repun ja tää on kyllä tosi hieno, että mulla on nyt silleen ihan muutaman vuoden ollut se olympiakomitean reppu käytössä semmosena vakio reissureppuna, mutta mä luulen, että tästä tulee mulle nyt uusi, koska se on kyllä viimeisen päälle hieno, että kiitoksia vaan New Balancelle. Ja tosiaan siitä, mitä mä nyt puhuinkin tuossa ennen Oulun starttia, että vähän sitä noitten MM-rankingin suhteen noita matkojen valintoja. Mulla on nyt pari viimeistä vuotta ollut 800 metriä se vahvempi matka niin kuin tonni vitoseen verrattuna. Ja sen takia tätäkin kautta lähdettiin niin kuin kisoja suunnittelemaan sen kautta, että saataisiin niin kuin monta 800 metrin starttia ja sitä kautta sitten pisteitä sinne MM-rankingiin. Mutta sen lisäksi sitten kisakalenteriin tuli monta tonni vitosen starttia, koska valtaosa kotimaan starteista on just nimenomaan sitä tonni vitosta, niin sitä kautta sitä tuli juostua paljon. Ja se tonni vitonen on kyllä tällä kaudella tosiaan kyllä kulkenut tosi hyvin ja nimenomaan tosi tasainen vahvuus on ollut siinä itsellä siinä tonni vitosella. Tällä hetkellä mun tosiaan MM-rankingin pisteet tonni vitoselle nimenomaan on paremmat kuin 800 metrille. Ja kasille tosiaan, vaikka on ollut niitä startteja, niin sinne on mahtunut pari semmoista ohikisaa, mitkä heti verottaa sitä ranking-pistepottia, kun siinä niin kuin 5 kisaa on, mitkä muodostaa sen keskiarvon, millä mennään sinne MM-kisoihin sitten. Ei ole enää pitkän aikaa se MM-kisa-ikkuna niin kuin auki, että kauan niitä pisteitä saa kerätä, niin tässä olisi niin kuin mahdollisuus saada joko hyvä 800 metrin kisa tai hyvä tonni vitosen kisa, niin päädyttiin siihen, että koitetaan saada se hyvä tonni vitosen kisa, ja se nyt sitten sattuu olemaan taas täällä kotimaassa sitten, että Lappeenrannassa on seuraava kisa sitten 1500 metriä. Taas mennään. Lappeenranta on saavuttu ja tämäkin kisareissu nyt sitten tästä käyntiin ekan mediatilaisuudella tuolla Kimpisen kentällä ja tein sitten siihen heti perään sitten myös avaustreenin huomiselle tonni vitosen kisaan sitten. Ja huominen kisa on se on ihan hyvä lista, että siinä on kyllä potentiaali niin kuin hyvä vauhtiseen kisaan ja sieltä on ilmeisesti, meillä on Lampisen Ville tosiaan taas jäniksenä ja siltä on ulkomaalaiset ilmeisesti tilannut kyllä melkoisen napakkaa vauhtia, että toivottavasti tosiaan muodostuisi semmoinen hyvä letka tuosta porukasta sitten, jossa saisi vedettyä sitten ennätyslukemat uusiksi. Jos nyt miettii vähän sitä, mitä mä haen tuosta huomisen kisasta on, niin tää mun ranking-lista näyttää tällä hetkellä tältä. Ja siellä siis heikoimpana tuloksena on tällä hetkellä viime vuoden Ruotsiottelun toi tonni vitonen. Eli huomisen tavoitteena olisi saada semmonen pistepotti, joka pudottaisi tämän mun Ruotsiottelun tästä mun top 5 listalta pois.
voitto kovassa seurassa ja sitten vielä toi loppuaika oli ihan oma ennätyksen tuntumaa, että jos tästä kisasta lähdettiin hakemaan semmoista hyvää pistepottia MM-rankingiin, niin se kyllä saatiin, että niiltä osin tämä kisa kyllä onnistui erittäin hyvin, että se juttu, mikä tässä nyt jäi harmittamaan, niin oli se, että mä niin kuin näkisin, että tässä olisi ollut potentiaalia vielä paljon parempaankin. Olosuhde oli tosi hyvä, oma kulku oli hyvä, mutta siitä kisan luonteesta ei vaan tullut semmoista vauhtijuoksua, mitä mä toivoin. Ennakkoon jo vähän silleen palloteltu, että minkälaista vauhtia tilattaisiin vauhinpitäjältä, mutta sitten siinä oli pari ulkomaalaista, jotka tulikin silleen, että he haluaa juosta selkeästi vielä kovempaa. Et se oli niin kuin tosi hurjaa vauhtia, mitä ne tilasivat siltä Jänikseltä sitten. Ja siitä käytiin vielä aika paljon keskustelua silleen, että mitä se vauhdin pitäisi olla. Ja ne oli nimenomaan aika tiukasti siitä, että ne haluaa juosta näin kovaa. Ja merkit niin kuin viittasi siihen, että ne haluaa tosiaan lähteä siihen vähän riskilläkin hakemaan semmoista kovaa aikaa. Ja itse niin kuin ajattelin, että toihan on niin kuin itse asiassa tosi hyvä, että sitten tavallaan se kärki menee tosi kovaa, mikä niin kuin tekee just hyvän letkan siitä porukasta ja tulee semmoinen niin kuin vauhtijuoksutyylinen siitä kisan luonteesta, ja sen takia mä ehkä jäinkin siinä alussa vähän sinne taaemmas silleen, että vähän varoin sitä, että en kuitenkaan itse vetäisi liian kovaa siinä alussa. Mutta aika nopeasti sitten huomasin kuitenkin sen, että eihän sieltä sitten ne, jotka sen vauhi oli tilannut, niin eivät sitten lähteneetkään siihen Jäniksen perään, että sitten se ryhmä jäi vähän silleen ihmettelemään, että no mitäs nyt tässä tehdään, kun Ville vetää just tismalleen sitä, mitä oltiin tilattu, mutta kukaan ei vaan seuraa. Et sitten kun huomasi, että tästä ei tule vauhtijuoksua, niin sitten vaan koitti keskittyä siihen, että miten mä saan tämän taktisesti pelattua silleen, että pystyisi voittamaan. Ja niin pystyin vaan voittamaan, että siihen on kyllä tosi tyytyväinen ja olin kyllä aika yllättynyt siitä, että kun tosiaan ei vauhtia pidetty siinä kisan aikana, että kun tuli maaliin silleen, että oho 3:37.80, että niin kova aika silleen tommosellakin juoksulla, niin kyllä toi niin kuin voi sanoa, että toi olisi ollut ennätysjuoksu oikein reilustikin, jos vaan olisi pidetty edes pikkusen kovempaa vauhtia siinä alussa silleen, että siinä mielessä vähän kyllä sääli, että toi tavallaan mahdollisuus hyvän ennätyksen tekemiseen niin meni nyt vähän tossa sitten. Mutta sanoisin kyllä, että kesän vahvimman tuntunen tonni vitosen kisa oli tossa, että tosta on kyllä oikein kiva lähteä nyt sitten Kalevan kisoihin seuraavaksi ja nähdään siellä sitten ensi vlogissa, paina tykkäys, tilaa kanava ja ensi vlogissa myös selviää se, että päästäänkö sinne MM-kisoihin, että ei muuta kuin kippari kuittaa. Tässä on nyt behind the scenes sinä, että tässä on näitä tyynyjä sen takia, kun Marika on täynnä nyt takana. Niin.